on näköjään vähän tiivi. Joo, me on tikat. Heipä hei ja tervetuloa seuraamaan Proitsitis Pro Touria kesältä 2023. Minä olen Hiltusen Arttu ja minulla on mukana selostamassa täällä Rauli Rändi Savela. No ne, nyt se lähtee taas uusi kausi kääntyy, että ei muuta kuin sää ja täällä on Jyväskylän hääriä. Ylläpä kyllä. Meillä on ensimmäinen osakilpailu, eli Helsinki. Tässä nyt edessä tali, vanha kunnon tali. Frisbee Golf Puisto, yksi Suomen vanhempia tämmöisen kunnon pro-tason ratoja. Ja meillä on aika melkoinen heitto, että täällä tuttuja ukkoja, Kristian Koksen, Lauri Lehtinen ja Samuel Hänninen. Ja sen lisäksi sitten Mauri Vilman, tuore Belgian avoimien voittaja. Joo, Kopenhageni. Anteeksi, Kopenhageni, kyllä. Sehän on siis, Kopenhaminahan on siis ohi. Tanskassa, aina eikä Belgiassa. Kato näin, sitä vaan maantiede, kato tälleen. Selostaessa välttämättä ei aina ihan parhaimmillaan ole. Meillä on olosuhteet tuolla talissa olleet verrattain hyvät. Ja se mahdollistaa tietenkin huipputuloksia. Kyllä. Ja talihan nyt vaihtoehtoisesti. Useat sanoo, että Suomen vaikeimpia ratoja. Se ainakin siellä päin. Niin. Ykkösväylä. On hieman muutettu. Vähän kauempana kori. Joo, se oli ehkä pikkusen liian helppo ehkä parvitoseksi tuohon. Kyllä me sitä valitettiin varmaan joka videossa, että luulin. Hyvä, että on kuunneltu. Meillä on selvästi voimaa. Kyllä. Ei niinkään fyysistä, mutta ne. Eikä henkistä. Eikä henkistä. Ensimmäisenä se on kuoksu. Joo. Lähtee sijoitusheittoa. Midari olisi käessä. Varmaan semmoinen 100 metriä sijoitusheitto tuosta. Niin, tai no kuoksa, niin tuo voi olla vaikka 150. Että. Niin. Mutta vähän vääntää yli, olisiko ne... Turvallisella puolella. Turvallisella puolella nippanappa väylällä. Joo. Sinänsä tuo vasemman puolin autti on nimenomaan se, mitä tässä pitää välttää. Ja se, että se pikkusen lainehtii tuonne oikealle puolelle, niin ei varsinaisesti tässä niinku haittaa tee. Niin, ja tässä on jännittävä kisa nyt nähdä Kristiani ja Lauri. Molemmathan taitaa olla kurkkupoikia tällä hetkellä. Että se on totta. Varusmiehiä. Varusmiehiä. Varusmies Lehtinen heittää seuraavaksi. Ja varusmies Lehtinenhän jatko taas sopimustaan Latitudella. Melko korkeata heittoa, joka uhkaavasti... Oli menossa ehkä autti jopa. Mutta eipä hätää. Joo, hyvä puu. Ja sitten... Viromiestä ei ollakaan päästy selostamaan. Ei, toistaiseksi. Toistaiseksi. Katsotaan, minkälainen kaveri meillä täällä on. Ja erittäin mukava päästä näkemään niin kuin jälleen kerran uusia huippuheittäjiä meidän kameratta edessä. Niin, näitä kisaturisteja. Niin kai sitä niin voi sanoa. Etelä-Helsingistä. Joo. Lyhyempi matka sillä on tuonne niin. Tuota kisaan kuin Lauri Lehtisellä. Niin, kyllä. Ja erittäin hieno avausheitto. Aivan mielettömän upea. Täydellinen. Kyllä oli. Mainio heitto. Neljäntenä heittovuorossa Samuel Hänninen. Paikallismiehiä, jos en väärin muista. Onko? Minä olen nähnyt sen täällä Jyväskylässä. Se on totta. Varmaan nykyään siellä, mutta tai nyt nykyään täällä. Suomesta. Suomella. Ei ole Viron mies. Totta. Ja aika hyvän näköinen avausheitto, kun vaan pikkusen oli keula ylhäällä tuossa ja se ei kääntänyt sen takia tarpeeksi. Ei. Siellä Laurin kanssa vierekkäin ovat ensimmäisessä purkelmässä. Ja nyt on jo niin
matkaa kuitenkin korille, että ei voi sanoa, että Eagle tulisi tosta vaan. Eikä kyllä ehkä. Ei kun katoo, löytyykö sen verran vakautta, että... Just takaisin peliin. Yeah. Siinä oli vähän niin kuin onneakin mukana. Kyllä. Vähän huonompi joku oksa tuolla maassa, niin sehän olisi ollut autissa niin, että pölähtää. Joo. Tämä uusi muutos tähän väylään, niin selkeästi... Oho. Lauri päätti, että niin nyt on... protestiksi heitän suoraan tuonne auttiin. Se näytti meidän Kristian, että tuon Samoa olisi pitänyt heittää se. Joo. Sitten on. Kuoksa on pikkusen liian oikealla tavalla ollakseen niin kuin erityisen hyvällä paikalla, mutta on tietysti tilaa heittää tuommoinen. Muuta kuin sijoitus sinne ja sitten vielä ollaan pirkossa kiinni. Kyllä. Mutta tästä on periaatteessa mahdollista oikein kunnon loimautuksella niin painolla tuonne putille. Mara. Ihan tuommoinen. Aika varman päälle. Peli. Joo, varman päälle näytti olevan tuommoinen. Vippi keskellä. Joo. Toki yleensähän on Viron miehet tunnettu siitä, että kun kämmentä heitetään, niin se lentää 200 metriä. Sen jälkeen rupeaa vasta feidaamaan. Niin, ja sitten vasta harjoitellaan rystyä. Lauri Nelonen lähtee jo tästä. Ja... Aika jyrkkä haiseri tässäkin. On joo. No, mutta se taitaa olla pelissä kuitenkin, tuolla tuo autiraja on kuitenkin aika paljon kauempana. Nippana paputtailemassa. Kuoksan tutut menyverit. Ja tässä kanssa on vähän linja hukassa. Kyllä, ei ihan kohta jos en mennyt, mutta hei, olemme putilla. Kyllä. Onnistunut heitto. Sitten Vilmanni. Tää voi ollakin, jos on tuolla... Jaa. On hyvä näkö. Oikein hyvä. On se, erittäin hyvä. Pikku Antsan laittu siihen. Kyllä. Minä luulin, että se olisi lähtenyt leikkaamaan enemmän vasuuden kautta. Mutta ihan hyvä heitto oli. Sampa lähtee riittävän leveitä nyt tällä kertaa. Naksu liian korkea, mutta ei haittaa. Ei haita. Ja onko Laurilla siis bogiputti lähdössä tästä? Vai paariputti? Tää on... Paariputti. Joo. Ja sieltä! Heti kauden ensimmäinen videolla saatu putti. Ja kakkosringistä aivan älyttömän hyvä putti. Myös tuommoinen masentava helpon näköinen. Nimimerkillä itse 5 metristä justiin juuri kisoista tulleena, niin ei saanut noin hyvää puttia. Liian lähellä. Liian lähellä. Mut Laurilla ei ollut liian lähellä. Tuo oli todella hieno. Hieno suoritus. Huikea hyvä putti. Se on, se on melkein niin kuin ei olisi autti heittänytkään. Mm. Kuokselta vähän laiska yritys. Toki kyllähän sitä nyt puntti tutisee, kun Lauri peräyttää tommosia. Niin. Siihen jää vielä vähän epämiellyttävä paluuputti vielä. Joo. Siitä pitäisi. No joo. Sehän ihan varman näköinen oli, kyllä, että ei jäänyt pyörimään päähän. Se oli se ensimmäisen väylä, ensimmäinen putti. Näin on. Videokortti ja kaikki. Juu. Maurilla on lyhyt birdie-putti tässä. Ja varman näköisesti laittaa. Varma terävä putti sinne. Ja Sampa. Kyllä muora. Semmonen, tässähän piti tuossa sanoakin, tuolta näkyy tuloksia, että yksi Eagle tullut. Teemu Lampainen. Onpa hyvä. No on se vähän parempi kuin viime vuonna, niitä oli 10. Niin taisi olla jo. Enemmän varmaan Eagle kuin bokeja. Joo. Väylä 2. Heitetään tuommoisesta porttimandosta läpi ja hirvittävän tärkeää on saada tuossa avausheitolla se pituuskontrolli oikeaksi. Se ei mene, ei jää lyhyeksi eikä mene liian pitkiksi. Ja tietenkin portista pitäisi päästä läpi. Mm. Joo, nämä on näitä suoritusväyliä, että niin, jos tuosta tuo portti otettaisiin pois, niin suurin osa heittäisi just täydellisen heiton. Mutta kun laitetaan portti, niin se vähän... Nyt on kova heitto. Oho. Mauri lähti niinku tosiaan tykittämään.
Joo. Todella upeasti onnistunut vielä tuo heitto. Aivan, siis mahtava heitto. En muista nähnyt tuon parempaa avausheittoa tähän ehkä ikinä. En minäkään. Mut mulla on kyllä huono muisti. Samppa jäi sinne. Siitä on vielä tehtävissä kyllä. On. Kämmä Antsa tuosta vaan lirvautella. Sitten Kristian Kuoksa. Teki vähän valu. Sieltä sisälinjoja ja tuolta on kyllä hankalampi jatkaa. No, tuo on vähän se ei lintutsone. Voi sieltä onnistua, mutta vaatii kyllä vähän tuuriakin. Joo. Tässä Lauri. Kato, lähti seuraamaan Mauri heittoa, mutta... Ihan ei onnistunut, mutta... On se hyvällä paikalla. Siis hyvällä paikalla, mutta tarkoitan sitä, että ei onnistunut aivan niin hyvin kuin mitä Vilmanni onnistui. Siellä tuommoinen kukkuu, kurkistaa tuonne nurkan taakse. Samppa ja erittäin vakaalla kiekolla hieno Anheuser-kämmä ja sehän on siinä 6 metrissä. Kyllä, kyllä hyvin sai tuolta polvelta se tarpeeksi ilmaa, että oli tilaa kiekon siellä toimia ja tulla takaisin. Ja niin kuin nähdään, niin Kristianilla on tosiaan aika ikävän näköinen meistä tuossa. Ja joo. Siellä on sitä puuta kyllä huomattavan paljon. Mutta hyvä lopputulos oli. Että tuo kyllä. Oli ihan helposti, olisi voinut vaikka puki tulla, kun väärään suuntaan potkaisi. Mitäs Lauri? Siinä näytti tuo Samppa aika hyvän linjan siihen kämmeneen. Sitä kun seuraa. Joo, Justisella taitaa heittää on pikkusen liian leveä. Meinasin sanoa, että vähän liian matala, niin se nopeasti ottaa pikkusen liikaa vauhtia ja vähän liikaa liikettä teki tuolla ilmassa. Onkohan Mauri koskaan treenannutkaan edes tältä paikalta lähärin heittämisen tähän? On niin lähellä. Joo. No sieltä tuommoinen korkea. Ihan tarpeeksi hyvin oli reenannut. Joo. Ha, nyt olisi tilaisuus siinä näyttää kuningasputti kakkosväylälle. Hui! No ei ollut hullu. Ääni kuulu. Joo. Ääni kuulu. Sillä saat kuule Ristian tältä pördin minun puolesta. Okei. Se ei ole virallinen, mutta ne voi näin jälkeenpäin. Joo. Hui, onpas kivaa. Kyllä. Lauri pisti oikealta ohite. Oishan se ollut hurja kaksi highlightia. No todellakin. Kahteen väylään, mutta kyllä eiköhän me Laurilta nähdä vielä kohokohtia. Kyllä. Hieno alku Sampalle. Todella hyvin. Ja Maurilla myös. Joo. Sillä oletuksella, että Mauri tuosta metristä saa kiekon koriin. Kristian laittaa pikkusen vasempaa reuna, mutta se riitti. Joo. Korissa on. Korissa on. Onko tullut uudet korit tuonne? Näytäis vähän siitä. Ainakin maalia. Vai onko lyöty vaan nätit tarrat? Ja maalia pinta. Niin. Ehkäpä. No mutta kivaat kiillotukset tulee. Mikäs siinä? Vähän on semmonen ammattimainen meininki heti. Tulee heti semmonen fiistä. On niinku uuden äärellä. Joo. Ei muuta kuin vaan terveisiä Rentalle, jotka tuota ne... Onkohan ne meidän sponsoreita? No sit varmaan nyt on. Joo. Ja näin, kiitoksia yhteistyökumppaneille Prodigille ja Dropparille. Väylä 3. Tällä väylällä ollaan nähty kaiken näköisiä suorituksia tässä vuosien mittaan. Puut on tuossa alkukujalla aika kapealla ja senkin jälkeen niitä löytyy vähän joka paikasta. Ja tässä vaaditaan kyllä 2 erittäin hyvää heittoa, jos meinaat birdie ottaa. Kyllä, ja tämähän on niin väylänä niin usein haastava heittää, mutta myös hyvin haastava selostaa, jos näihin ensimmäisiin puihin alkaa paukkumaan. Niin kuin noin. Niin, no se ei ollut ensimmäisiä. Ei ollut, ei ollut. Ja hankala jopa kuvata. Koska... Kyllä, jos mennään 10 metriä kerrallaan. Niin. Katsotaan, miten siitä. Mauri varmaan on...
Oi, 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 oi. Eikö ottanut vähän? Otti vähän. Otti vähän. Ui, ui, ui. Orava. Hui. Vähän, hyvä. Vähän tappaisi ottaa, kun on paha kikki tulee. Mm. No niin, Kristian Kuoksa, kaksi paaria alle ja nyt pitäisi saada tästä sitten vihreätä korttia. Ei, tuskinpa, tuskinpa. On pahan näköiset alut pojilla. Tulikohan sinne Laurilla vesikielelle, että nyt olisi tilaisuus iskeä. Sieltäpä lähti. Ja hieno heitto. Se on aina tosi hieno, kun joutuu kätskämmin joutuu kääntymään, niin silloin ollaan niinku todella upeasti heitetty. Ja Lauri laittoi kaiken, mitä löytyy, ja sitähän muuten löytyy. Ja siis, se on varusmaisen varmaan niinku kyllästynyt tuolla metässä olemiseen niin paljon, joo, että haluaa pelata heti aukealle kuin mahdollista. Huikea heitto. Tuo oli vielä, se oli tosi kaukana. Mä sanon, saa 50 lätkäsy saattoi olla, kuule Arttu. Ainakin 140. Ainakin 140. Kuoksulla erittäin haastava paikka ja lopputulema on haastavuuden mukainen. Kyllä. Miten Samppa selviää tästä? Sormirolleri? Sormirolleri. Siinnepä sitten. Semmonen. Semmonen vähän 100 metrinen sormirolleri sitten. Mulla vähän sattuu olkapahan, kun mä katoinkin tuota heittoa. Mut heittojen heitto, sormirolleri. Minä osaan antaa kyllä tälle kyllä kaikki suuret arvostukset, mitä se kuuluu saadakin. Pääset sen sitä ylite. Mulla jäi kuule monttu auki. Huikea. Ja onpa hyvä tämäkin. Ei ollutkaan. Nyt Arttu kuule katoit, laitat lasit takaisin päähän. Oli hyvä, että pääsi siltä metästä pois. Ja on tuo putilla kuitenkin. On se putilla, joo. Näytti vaan siltä, että se olisi niinku pikkusen feidannut siitä, mutta ei se lähtenyt missään vaiheessa feidannut. Onko Maurilla? Tää on yllättävän hyvässä paikassa. Potentiaalinen. Ei. No, mörrimöykyn. Se oli paha. Nyt on mörrimöykyllä kolo. On. Siellä on koti ja siellä on peti. Ja peikolla pehmonen olo. Sieltä tulee kämmen, mutta kun se kämmen feidaa tuonne metsikön puolelle, sitä ollaan melkein tuolla power gripillä asti tuossa. Ilkeä paarputti, varsinkin kun tässä on Lauri puttaamassa kukkoa. Keksin muuten uuden sanan sille. Ei huono. Eikö ole aika hyvä? On aika kukko. Hyvä. Kukko. Se on paljon tämmöinen, sopii Suomeen. Kyllä. Paljon paremmin. Kuin kotka. Joo. Se nyt. Mä käytän tätä meidän voimaa. Mä toivon, että se tarraa. Kyllä. Hieno kukko. Siinä sitten selittelemistä ulkomaalaisille. Sieltä ei ihan putti osu. Ei osu vielä putti ihan. Mut tässä on Sampala tipuputti. Joo, kyllä. Tipuputti, kyllä. Kyllä, heti tarrattiin tähän ja... Mene! Yes, come on! Kyllä. Hienosti siellä putattu. Sieltä pienet kivet vielä kädin kanssa. Ei ole kyllä mukava paikka Maurilla siellä. No ei. Mitähän sieltä keksis? Tuommoinen... Mitä? Hyvät naiset ja herrat, Mauri Vilman. Olisiko toisesta suunnasta kuvattu ees? Se olisi ollut takaperi. Niin se olisi ollut takaperi tuo ääni. Ei tullut. Nyt oli kätskämin mies. On sieltä. Eihän tuolta ole mitään paikkaa ei tuolta, heittää. Ei oo. Ei saa laittaa tuommosia. Ei. Ja silti laittaa. Pistetäänkö kuule? Sovitaan, että Mauri yritti oikeasti heittää sitä vaan pois tuolta puskasta. Tuurilla sisään. Niin, ihan tuurilla. Hei, mulle kelpaa kaikki, mutta hei, kauden paras paariputti tähän mennessä. On, ja siis kolme väylää ja on joka väylälle saatu jo ihan huikeita suorituksia. Tää meno kun jatkuu, niin meillä on mahtava kausi.
Ne tekee tässä selostamistakin helppoa. Kyllä. Mutta Sampan kolme alle kolmen jälkeen on kyllä, ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa. Joo, siellä toki oli Teemu Lamppainen yhden ehellä. Eipä siinä. Nelosväylä. Vaihdettu korin paikkaa hieman jälleen kerran. Ennenhän sitä heitettiin vähän tuonne oikeammalle kämmenellä eri paikasta. Mutta nyt tää on tämmönen haastava haiseri. Ja silloin tuommoinen OP. Joo, siellä on paljon katoa, niin on puita eessä. No niin, Laurilla oli äsken maailmanluokan avausheitto. Lähtisikö heti toinen perä? Leffe. Pikku rapsu siihen oksaan, mutta... Joo. No tosi jäi peli. Tuosta on niin tiukka tuo kulma. Mutta se jäi peli kuitenkin. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Mites? Maori. Matala, isoa skippiä. Aika hauska heitto. Ja pikku, pikku läpsyt siitä männyn kylkeen. Millä pusulla vielä? Kyllä oli hieno heitto. Tuota puuta voisi kyllä kutsua jo petäjäksi. Joo, tehdään. Minä sanoisin näin, tuommoiset arvostelut näille kaikille heitoille, että ne, tuo skippi selkeästi ylivoimasi heitto tälle väylälle. Se on kyllä ihan hyvä idea. Ehkä ottaa pojat seuraavalle kierrokselle vähän oppia tuosta Maurista. Että syytä olisi ainakin. Se on niin tiukka tuo kulma, niin vaikea. Laurilla... Hei. Lauri Lehtinen. Onpa hyvä mies. Ja nyt on... Tähän alkaa näyttämään niinku Amerikan golfilta. Tää on ihan huikeeta. Herranjestas. Tuommoinen 20 metrinen taas ja... Ei muuta kuin... Niin, mutta kilinkoli. Sitä varmaan jää harmittamaan, kun se ei sitä kukkoa saanut sille edelliselle väylle. Niin nyt sitten piti tältä väyltä ottaa sitten kuitenkin se tipu, mikä edeltäkin väyltä tuli. Sieltä Samppa paaria puttamassa. Ihan. Ei onnistunut siinä. Siis mietin nyt, että ne, jos tuo Lehtislaurin rinki on 20 metriä. Mm-hmm. Se on ihan törkeän kokoinen läntti tuolla maassa. Kyllä. Ne ei tarvitse kuin vähän sinne päin sohia, niin pääsee jo pirko. Kristian ei saanut valitettavasti siitä vihreätä korttia, mutta Maurilla olisi mahdollisuus päästä kolme alle. Ja sieltähän se tulee. Tykkään tuosta puttityylistä. Tuossa jotenkin tuommoista niinku... Klassinen spinputti. Joo, semmoista vaivattomuutta. Sitähän, siis spinputtihan on sitä parhaimmillaan, että sä kyllä vaan pyöräytät kiekon sinne korriin. Joo. Lampanen on jatkanut noin... Samassa neljässä. Väylällä 5. Heitetään nyt sitten aika kovasti alamäkeen ja tämmöstä talille oikein äärimmäisen tyypillistä sivurinnettä. Joo, näitä on täällä muutama kipaalle tämmöstä hyvin samaan tyylistä. Tää ehkä... Ehkä helpoimmasta päästä. Joo, ja tässäkin kuitenkin kaiken näköisiä on mahdollisuuksia, mutta sinänsä väylä ei ole kamalan pitkä. Ja sitä on aivan leijona osa saavutettavissa avausheitolla, mikäli siinä vaan onnistuu. Mauri laittaa aika kivan näköisen midariheiton, joka nappaa maailmanluokan skipit sinne. Joo. Siitä ei pitäisi varmaan olla kuin 50 korille, jos sitäkään. Sitten olisi Kristianilla. Oi voi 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 voi. Nyt ei ole, voidaan Kristianin kanssa käyttää, tätä ei ole ihan kohistettu. Ja sitten... Sampallakin valitettavasti osuu tuohon laitaan ja pomppaa tuonne vasuriin. Lauri me varmaan jätettiinkin välistä. No. Oletetaan, että se oli ihan äärettömän hyvä heitto. Että käytetään kaikki mielikuvitusta, kun se on paljon, siitä puuttuu tänä päivänä lapsilta. Me käytetään nyt kaikki yhdessä sitä, että Laurilla oli mahtava heitto. Ilmeisesti.
Sampa heittää sinne kämmenelle lähäriä ja tässä olisi mahdollisuuksia päästä ihan putteroiselle ja siellähän se. Kyllä. Oli hyvä. Oli hyvä kämmen lähäri. Kristianin kolmas lähtee tästä nyt sitten. Ja matka on korille semmonen 60 metriä sanoisin. Tuo näyttäisi niinku pikkusen kovemmalta heitolta, mutta... Ja olihan se. Pikkusen on ilkeä puttipaikka. No. Ja tässä kaikki, jotka osaa sitten kuvitella tämän heiton, niin se oli aivan mahtavasti keskelle väylää. Aika lailla ihana paikka. Joo, siitä... Hyvä tuommoinen leveä... Midarilla. Siihen vaan, nostolla. Sanoisin, että oli ruutti. Saattapa olla. Saattapa olla. Siniseltä näyttää. Niin, no tiesin, kun luin sen sitten. Okei. Okay. Maurilla huikea hyvä avauspaha ja huikea hyvä lähestyminen. Noin sitä pitää. Noin sitä pitää. Näyttää siltä, että tässä ollaan pääsemässä. No sai kuitenkin ihan hyvä, ei tarvinnut tuonne niin kuin mennä polovilleen. Joo, näytti pahalta tuo tilanne kyllä tuossa. Kyllähän ne häiritsee. Ja ohi valitettavasti. On kohistuksessa ongelmia. Hmm. Se on Kristian toinen bogi tulossa sieltä. Sampa. Ja varmaan näköisesti. Kyllä muori. Sitten ei ole muuta kuin muodollisuuksia jäljellä enää. Lauri, hieno birdie, kolmas putkeen. Ja sieltä vielä Maurille birdie. Lauri ja Mauri, birdie miehet. Joo, kyllä ihan. Helpo-oloiset birdit. Heitti vaan väylälle. Niin. Sitten korille. Sitten puttaa sisään. Kyllä on helppoa. Onpa helppoa. Väylä 6. Joo, tää oli yksi helpoimmista väylistä. Yleensä kaikki tämän saa. Että niin, minähän tiedän, onko tässä mitään selostamistakin. Että tämähän vaan pikku vippasu tuohon korin juureen nostelet pois. Ja niin. Tilaa on vaikka kuinka. Aivan. Eikä matkakaan ole kovin pitkä. Eli ei mitään edellä mainituista. 137 metriä on tällä puurännillä pituutta ja tähän talin tyypilliseen sivuurinen meininkin, niin ujujujui, pikkusen pitäisi kääntää enemmän keskelle puuta. Päin mäntyä. Päin mäntyä. Se on vaikea heittää kovaa ja tarkasti. No niin on. Ja varsinkin tämmöistä matkaa, kun se pitäisi saada se kiekko ässäämään ja vaikka mitä. Mutta Mauri laittaa. Onko tässä paluuta? Oikein hyvä. On siellä jotain. On siellä jotain. Ei ehkä olla ihan kympissä, mutta niillä nurkilla. Joo. Miten Sampa? Alussa tuntuu osuvan väylää oikein hyvin. Ai. Nyt ei osu ja siellä on pihalla kuin lumiukko. Joo. Ja tuolta tuntuu vähän niinku tuplarangaistukselta jatkaa tuolta autorajalta, koska siellä on niinku, se lähtee kolmas heitto ja se on huono heittopaikka. Christian Kepp. Siinä oli tavallaan mahdollisuuksia, jos se olisi tuon pienen puntulta väistänyt, niin se olisi ollut ihan ok. No tää itse asiassa ei tää Sampa jatkopaikka ollutkaan kovin huono. Eikä varsinkaan tää lähäri. Lähäri oli kyllä aivan. Aivan oppikirjasta. Tosi hieno pehmeä heitto tuonne. No olipa hyvä. No ei se nyt ihan mahdottoman huonossa paikassa tämä Kristiankaan näytä oleva. Kohistukset on nyt ollut kyllä pikkusen vinossa. Niin avausheitteen suhteen lähinnä. Joo. Ei. Ai. Voi ei. Siinä oli ehkä hyvää ja huonoa oksaa, mutta ennen kaikkea oli niitä oksia. Joo. Ei ihan olla Laurin puttietäisyydellä. Metri pitemmälle niin varmaan olisi jo puttaisi sisään. Pikku hyssä sinne rinteeseen ja sehän siitä yleensä skippi eteenpäin saadaan. Erittäin hyvä. Erittäin hyvä lähäri ja eiköhän siitä Laurin bogey-free-kierros vähintäänkin jatku. Mitäs Maurin bogey-free? Tässä olisi
aika hyvä iskun paikka. Pitkä putti on. Rannevippi. Vähän ottaa tuohon kuusen oksaan, niin ei ihan kori asti pääse, mutta helppo paari kuitenkin tältä radan toiseksi vaikeammalta väylältä. Joo. Ainoastaan 5 birdia oli tälle tässä ensimmäisellä kierroksella tullut. Kuulostaa ihan oikealta summalta, että ne suurin osahan tuolla Pro Tourilla niin heittää tuon matkan kyllä kiekkoa. Mm. Mutta hyvin harva tuommoiseen pieneen ränttiin. Se on just näin. Laudelle siitä varma paaria. Tällä väylällä tosiaan se paari ottaminen, niin siinä ei suurta vahinkoa pääse tulla tulosta olla syntymään. Että paaria pois. Kristianille ja Sampalle sitä bogit sitten. Ja tästä nähdäänkin nyt sitten kuuden heitetun väylän jälkeen tilanne, että Mauri siellä kärjessä. 7 väylä. Mites tää pelataan? Onko tää ihan vanhanmallinen? Tää on vanhanmallinen. Eihän tää oo... Eiks tää ollu semmonen kevyt hyzer flippi tuohon keskelle? Niin. 115 metriä suunnilleen. Suunnilleen. Tää on vähän tuulista. Niin, tossa aiemmat heitot on heitetty tuolla rinteessä ja nyt ollaan täällä mäen päällä sitten. Niin täällä sitten tuulet vaikuttaa ihan eri tavalla. Ja nyt kyllä mennään syvälle autti. Lauri saa kyllä... Lauri... Ei mennyt lähellekään autti. Se on keskellä väylää, hieno sijoitus. Se oli hyvin pelattu se. Tai siis, siinä oli hyvin tuuria. Mauri. Pikku hyssä liian suoraksi painaa. Pikku hyssä puuttuu. Oli siinä varmaan lähössä pienen verran sitä, mutta nopeasti nousi pystyyn. Jokohan Samppa onnistuu tässä. Et mua, tuolla on joku ukko tetsaamassa. Tuolla on suka... Niin. Suka alla. Suka alla. Onkohan sillä sellainen sukahousut? Joo. Mutta se on nyt nähty. Vaikka yrittää piilossa olla. Huoksa lähti. Niin tää näyttää ihan tommoselta midarilla häriltä. Hetkinen. Se pääsi siitä sitten midarilähäristä. Mitäs ihmettä? Joku se ei heitä sitä kiekkoa. No eihän se heittänyt sitä kiekko heittää sitä miestä. Mitähän ihmettä? Tuommoinen vippasu. Ärsyttävän helpon näköistä. Näyttää tiedätkö samalta kuin että niin rantafrisbeitä kopuittelet tuolla. Joo. Toisen kanssa. Mutta tuo vaan meni jostain syystä 115 metriä. On se hyvä. Siinä se on hyvä. Pitäisikö jonkun tutkia tuota ne Kristianin kiekot? Onko siellä joku juttu? No, varmaan joo. Ui. Maurin birdie putti. Meinas olla ihan hyvä putti. Joo, ei ollut huono. Ja tässä on Lehtisen laudulla. No nyt on jo vähän kylmä nenää punaisena ja tuulee kovasti. Lippu liihuu siellä. Ei tää voi enää olla kyllä ne. Hetkinen. Sinne vaan. Miksi tuo on ollut noin helpon näköistä? Se on treenannut varmastikin. No mitä? Se on tuulee, se on kylmä. Ehkä tuo varusmieskoulutus on antanut hänelle edellytykset toimia tämmössä epämiellyttävissä suomalaisissa arktisissa kesäolosuhteissa. No, se tietysti, että ne... Ehkä se on vaan tommonen asento. Ja kuule, putti kyllä lähti. Sitten... Hänninen. Ja varman näköinen. Jepulis. Ja sieltä sitten... Maurillekin varma paari. Haastava. Meinas olla liian haastava. Nippanappa sai. Ihana Kristian. Tuommoinen pikku hassuttelu tuohon. Mutta nostelta pääsi laittamaan.
Väylä 8 ja viimeinen nyt näistä rinne, sivurinnen väylistä. Tässähän nyt matka ei tällä kertaa ole 96 metriä, mutta muuten olosuhteet on hyvin, hyvin edellisten kaltainen. Joo, siis tiukka ränni ja toki nyt etuna, että voi heittää vähän hitaampaa kiekkoa, niin saa pikkusen enemmän kontrollia siihen. Katsotaan, miten Lauri suorittaa. Pikkusen vilahti tuonne. Eläminen autti. Tai kyllä autti. Se on varmaan. Ei tullut kyllä grafiikoita. Niin. Sitten on Christian heittää putteria. Totta kai se heittää putteria. No miksepä sitä heittäis putteria. Lasketaanko tuota edes heittämiseksi? No heittäs nyt hetkinen. Ja 5 metriä. Terve. Kato nyt. Nyt heittää Mauri. Niin. Mauri heittää. Katotaanpa nyt. Joo. Kyllä tuo heitto. Tuo näyttää siltä, miltä niinku hyvän frisbeegolfarin tuolta näyttää frisbeegolf heitto. Mitä se teki tuo kuokseen? Miksi se meni tuonne noin 5 metriä? Se päästi vaan irti siitä. Niin, jotenkin lotkautti lanteitaan vaan ja yhtäkkiä kiekkoon 92 metriä kohtikoria. Oi, Sampalla. Näytti, että se olisi niinku yrittänyt heittää tuonne. Oli vähän erikoinen. Jotenkin keho oli jo menossa valmiiksi tuonne hyssänä. No. Hyvällä häri kuitenkin. Hyvällä häri. Onko se Laurilla birdie putti sitten kuitenkin? Ehkä se ei ole autossa. Ei, se on ojassa. Eli jälleen kerran Lauri Lehtisen birdie putti. Ei se hullu. Seis. Onneksi jäi. Hyvä jarru. Ja siinä. Christian vippailija kuoksa. Ja erittäin. Tiedätkö miltä se näytti muuten nyt se heitto? No. Se näytti siltä, että se kiekko oli tuommoinen turnini vaatimaton -7. Eikö ole? Hei, piti vaan heittää niin hiljaa, että... Niin. Ja glidea oli 9. Joo, vähintään. Hyvä paari. Joo. Hyvä, erittäin hyvä pirkko Christianilta. Ja Maurin birdiehän meillä on vielä näkemättäkin. Tää oli semmonen niinku pelaamalla pelattu. Heittämällä heitetty. Niin, ihan että heitin tuonne. Joo. Kieko. Ja sain siitä palkinnoksi birdi. Mä pelaat Christian väärää peliä. Ja siellä on kädessä Mauri ja Lauri. Mauri Lauri. Kyllä pitäisi saada semmonen heitto, missä olisi Mauri, Lauri ja Rauli. Niin. Kokeilepa sanoa oikein nopeasti. Pitäisi saada semmonen heitto. Niin, joo, just se. Väylä 9 ja tässä on monta tapaa heittää tämä avausheitto, mutta kaikkein tärkeintä on saada, että se olisi niinku oikein mittainen. Eikä jyrkkä. Hyvä vakaus. Heitto. Hyvä vakaus. Ja ei ole paljon liitoa. Ja tosi pehmeästi alas. Se oli erittäin fantastinen heitto. Jopa niinku parhaita heittoja tähän väylään mitä, mutta tuo haastava, vaikea heitto. Joo. Saa noin pehmeästi alas. Hieno heitto oli. Sitten täällä lähdetään tämmöstä pientä antsaa keskeltä. Lopputulemusta emme tiedä. Ei vaikuttanut olevan tyytyväinen. Lauri vuoro. Terävä reunana yleensä vähän kuule noppea tällä greenillä, ellei kulmaan kuule ainakin vähän. Ainakin hyvä leveys, mut sittenpä mennään kauas. No se on edelleen kuitenkin Lehtisen putilla. Kyllä. Vähän jyrkempänä tuota, niin jos terävä reunasta. Totta. Pitäis saada. Mutta se ottaa niin paljon vauhtia, jos siinä on tommonen loiva kulma, kun tulee alas. Mutta katsopas tämä. Samppa heittää tämän väylän silleen, niin kuin tämä väylä on suunniteltu. Tuosta on nyt puitten välissä tuommoinen pehmeä rystyheitto ja ihanasti siihen 2 metriin. Se oli hieno heitto. Joo. Siis tolleen tää pitäis pelata. Jätkät yrittää huijata kaikennäköisillä, heittää sille tiin takaa, kämme, rysty ansaa ja näin. Mutta aika siis niinku, että Samppa valitti sen
voi valita, että ottaako niin vaikea heito vai helpon puti. Niin. Vähän yllätyy. Vaikea heito ja helpon puti vai helpo heito ja vaikean puti. Niin. Tätä minä yritin Arttu sinulle sanoa. Niin se vähän niin kuin sanoit. Meni vaan kieli soloomu. Yllättäen Lauri epäonnistui putissa. Se on vähän harvinaista tällä kierroksella, mutta niin siitä paarin kyllä saa naputeltua. Ihan Samppakin pääsi kuitenkin. Hyvä alku, vähän vaikeuksia etuisi miinukselle. Niin, niin. Ja Kristiankin pääsi etuisi miinukselle. Että... Eikö baari? Niinhän me sanoa. Just. Et pääsi baariin. Joo, kyllä. Ja näin. Siinähän se ole. Kyllä. Ja koko kisan kädessä Mauri Vilman. -5. On kyllä erittäin hyvin päätynyt näissä talin vaikeilla etuisiin väylillä. Lauri Lehtinen heti yhden heiton perässä 4 alle. Samppa Hänninen 1 miinuksella ja Kristian Kuoksa nätisti tasan 0. Monennäköisiä heittoja, mutta kyllä mulla ainakin päällimmäisenä jäi tästä nuo fantastiset onnistumiset. Oli erittäin mainio startti tälle 2023 kaudelle. Niin. Kyllä. Sitä jotenkin ehti jo unohtaa, että tämä on tosiaan nyt kauden ensimmäinen video tässä, kun näitä heittoja pääsi fiilistelemään. Mielenkiinnolla odotan, että ketä pääsee sitten tonne, ketkä pääsevät tonne sitten toisella kierroksella meidän kameroiden eteen, ja sehän selviää tuossa seuraavan videon aikana eli takaa ysille. Minä olin Hiltusen Arttu, minulla oli mukana teillä selostamassa Rauli Rändi Savela, ja nyt ei muuta kuin hyviä heittoja.